Norwoodin puoliautomaattisella sahanterän teroittimella säilytät teräsi veitsen terävinä. Terien terävyys on oleellisen tärkeää laadukkaan puutavaran tuottamiseksi. Norwoodin teroitin säilyttää hammasprofiilit ja palauttaa kärjen terävyyden tarkkaa ja tasaista puutavaraa varten. Norwoodin teroitin asennetaan säädettävien jalkojen varaan ja sillä voidaan teroittaa eripituisia teriä säädettävien tukivarsien ansiosta. Hampaiden haroitin mahdollistaa terän alkuperäisen harituksen säilyttämisen tai sen säätämisen vaatimusten mukaan. Norwoodin hampaiden haroittimella voit tarkistaa terien harituksen ja palauttaa sen tarvittaessa yhdellä tehokkaalla toimenpiteellä. Ensimmäisellä kierroksella haritetaan joka kolmas hammas. Käännä terä toisinpäin ja suorita joka toisen hampaan haritus. Yksi hammas, toisin sanoen säätöhammas, jätetään suoraksi ja harittamatta.